3, 2, 1. Mennään. Oikea täys. 5. Nyppy vähän vasemmalle. 3. Nyppy lyhyt vasen nopee. Jatkuu. Pitkä vasen täys lopussa yli 100. Oikein K. Toistan oikein K. 4. Nyppy. Oikein nopee yli 5. Nyppy ja vasen nopee tiukka. Jatkuu. Vasen täys. Ja nyppy 9. Pitkä oikein nopee tiukka. 7. Pitkä oikein täys yli 100. Nyppy hyppää 100. Lyhyt vasen nopee. Lyhyt vasen nopee. 130. Nyppy 160. Jarru. Nyppy vasen nopee tiukka pyöreästi mene. 130. Nyppy hyppää 7. Nyppy 130. Nyppy 5 vasen nopee, vähän kapee. 180. Oikee K. Oikee K pokkaa mene. 351. Pikkunyppy. Pikkunyppy 120. Pitkä vasen nopee tiukka. Eli pitkä vasen nopee tiukka. 120. Pikkunyppy 2 vasen helppo 2 osaa. 140. Nyppy 5 ja ruvasen K. Ja nyppy oikee plus. Eli toistan. Ja nyppy oikee plus. Jatkuu 2. Pitkä oikee loiva. 7. Vasen nopee. Toistan vasen nopee. 6. Vähän nyppy 3. Pitkä oikein nopee tiukka. Loiva alku kirraa. 4. Nyppy vasemmalle täys. 150. Vähän nyppy. Ja oikee loiva. 8. Pikku nyppy ja pitkä vasen nopee tiukka kirraa. Eli pitkä vasen nopee tiukka kirraa. 6. Oikee täys. 4. Kirraa jarru hae. Oikee 2. Oikee miinus risteys leveelle. 100. Vasen täys miinus 7. Pikkunyppy 130. Vai oikein täys miinus yli alas 131. Oikein nopee 6. Haen nyppy 2 pitkän pitkä vasen K tiukka. Eli haen nyppy 2 pitkän pitkä vasen K tiukka. 350. Päästä. Lyhyt oikee loiva. 100. Pitkä nyppy haen lopussa. 4. Lyhyt vasen loiva. Ja oikee täys. 6. Vasen. Oikee täys. 6. Vasen täys. Miinus yli. 4. Oikee täys. 5. Jatkuu oikee täys. Miinus 5. Vasen täys miinus 250. Lyhyt oikee loiva 100. Eli lyhyt oikee loiva 100. Pikkunyppy 220. Jarru lyhyt vasen plus. Eli toistan jarru lyhyt vasen plus. Jatkuu vasen ja pikkunyppy 300. Isompi nyppy vähän vasemmalle. Syvään yli 2, jatkuu 4, vasen helppo yli tarkka, 5, oikee täys, jatkuu, nyppy oikee laita 7, vähän nyppy 3, vasen loiva kirraa, viettää, jatkuu vasen täys, 120, nyppy oikee laita 5, vähän nyppy 3, lyhyt vasen nopee, 4, nyppy oikee laita 2, hae pitkä vasen nopee, 3, jarru pitkään, pitkä oikee plus, loiva alku tippuu kaide. 5. Oikee täys. 3.50. Jarru. Nyppy oikee laita. 5. Oikee 2. Risteys vasen hidas. 2. Lyhyt vasen nopee. 5.
Hyppy 140. Hyppy hyppää 8. Vasen 3. Kirraa pitkän vasen helppo. 5. Pitkä oikee täys miinus. 6. Pitkä nyppy 100. Oikee helppo yli 8. Pitkä oikee nopee tiukka kirraa. Eli pitkä oikee nopee tiukka kirraa 180. Isompi nyppy, 8 lyhyt vasen, helppo käännä. 270, pitkä nyppy, 2 osaa. 8, tärkeä vasen, helppo, 4 kirraa, pitkä vasen, loiva, yli, meni. 220. Nyppy 140, korjaa 170. Nyppy vähän vasemmalle, pomppu 8. Oikee täys miinus yli 6. Eli oikee täys miinus yli 6. Vasen loiva 7. Vasen täys miinus 4. Pitkä oikein nopea tiukka loiva alku muista. Jatkuu. Nyppy vähän vasemmalle täys. 200. Pikku nyppy 120. Maaliin pitkä nyppy 100. Pikku nyppy 8, nyppy oikein nopee.